Tää menee mun ystäville ja tutuille. Kaikille niille, ketkä tekee musaa. Kiltit ihmiset antipartia on osa polkee, mutta vaikea toki nyt vähän eronnu aina osa murmureita. Siprot kannusti mun tekee musaa ja pidän sitä aina arvossa. Moni meitteen tekis musiikkia ilman teidän panossa. Roope melkein asuutui, jos eikä ties ketä muuta, ketä näkee vaivaa ja panostaa niin paljon musassa. Matti sun pitäis julkaista toi kinkinauhan, se on nimensä veronne tyttö, biisit on niit kaikit parhaita. Janne sun tyydit lähtee aina ihan käsistä, eikä ketään oikeestaan vielä et tiiä sun kinget siiteistä. Jarmo kans meil on eka bändi, mit sun tuolla levy viipyy, en oo ainut ketä sitä odotaa, kai toi aina elämäntilanteisiin liittyy. Sittommi tavat ootte varmaan jonossa peisiksi, kuulisin mielellään sun biisejä, ketä ekojen joukot rappisessa julkaisi. Harri, katselona ottaa mut olla biisejä nauhoitaa, vaikka vuosi on kulunut, en oo keksinyt sua parempaa. Kirjoitetaan mun ystäville, joiden kanssa nautin mun ekat raidat, jotka opetti kaiken ja kannusti usein valvottiin kauan. Naurettiin ja riideltiin ympärillä yhden matkusteltiin, purpur nimisiksi keksittiin, kaikki silloin yhdet testiin. Kirjoitetaan mun ystäville, joiden kanssa nautin mun ekat raidat, jotka opetti kaiken ja kannusti usein valvottiin kauan. Naurettiin ja riideltiin ympärillä yhden matkusteltiin, purpur nimisiksi keksittiin, kaikki silloin yhdet testiin. Kun Jukka Maniac Mansion ja kaikki sun biitit osta katis vaan 2 euroa, se saa menee kylmiin väreisiin. Ollaan pelkkää rakkautta, ihmisen pitää kuulla sua. Jos vaan haluut soita mulle, niin saadaan sun nauhat julkaistua. Okei, vähäiset äänet silloin, kun Henkka oli vielä mukana. Se osuu kohdalle, kuuntele teidän ekaa kassua. Karri koira, sit kuotas lomaa. Teidän nauhoituksista tehdään musa, niin kun ollaan puhuttu, ollaan samalla aaltopituudella. Rudolf, sit on jo 6 vuotta, kun tutut tukee vieläkin eka kastu kansia. Lilon, et löysi toivoa, et se on enää niin pikku poikia. Tono arvostan sitä, mitä teet, ja teet on kaiken itse, että sä fiilis, mitikkaan. Ja niitten, ketä ei oo kuullu Dena Henaa. Kysykää sitä Juhalta, tää lista ei lopu kesken, kun Denan sairaamat kristallit jurrissa. Tamme Tero pää nukeraa, kun tyyliset pajatus viisi täällä lopetaan rappien tekemis. Sulla on niin hyvä oma tyyli. Tää taas on muistaville, jotka tapasin vähän myöhemmin, joiden kanssa on tehnyt musiikkia ja tehdään sitä vieläkin. Moni on inspiroinut mua ja tukenut ystävänä, on saanut biittejä, rakkautta tehty paljon hyviä biittejä. Tää taas on muistaville, jotka tapasin vähän myöhemmin, joiden kanssa on tehnyt musiikkia, tehdään sitä vieläkin. Moni on inspiroinut mua ja tukenut ystävänä, on saanut biittejä, rakkautta tehty paljon hyviä biittejä. Antti Untamo salatti, ettei mene nimet sekaisin kallioon. Omatit se shadow, niin kuin joskus jollekin sanoin. Syvä vesilampa ja sakke, ja kaikki teidän nauhat eli raitat yle niin kuin pitää. Ja oot se tehnyt nois vielä niin kauan. Satanen sun viime keikka sai mut herämään. Oli melkein sut unohtanut, mut ei enää. Antti Suravit, hitoittavasti lausut onnes melkein oikein. Oot ollut mukana alusta asti, toivon että sä saakot pois. Me Neveret ja Dumpsit, niin tutut muut ihmisiä muutaan. Niin mitä se kiitos, et otit se viime antiparteihin osaa. Katri ja Bono on teille. Kasetin hylly läpi, mietin milloin tähtien kanssa käveli ja palaa. Tää lista vaan jatkuu, en saa ees kaikki mahtuu. Silti tärkeimmät on tässä, 1 tai 2 päässä unohtuu. Ilman musiikkeja monia tunti, se on mikä yhdistää. Näiden vuosien aikana on saanut monta hyvää ystävää.